Moi kaikki ja tervetuloa uuden videon pariin. Tässä videossa me rikotaan auto. Tai siis me leikitään autoilla ja tehdään kaikkea siistiä. Nyt tää auto haluaa lähteä pois. Nyt tuli vene, joka on ihan hiekkainen. Vene tulee kotiin, mutta minne traktori jää? Poliisi vielä menee etsimään traktoria. Traktori löytyi. Missä poliisi on? Missä poliisi? Ja poliisia etsittiin aina ja aina 24-luvun asti. Kun joku pikkutyttö varasti traktorin, ajoi, näki jonkun kuopan, halusi estää sen, mutta kun se murtui, se ei päässyt pois. Hän pääsi vihdoin pois. Hän mietti, mitä tuolla kuopassa on. Hän haki tikun. Sillä tikulla se meni ostamaan nosturin. Ja sen nosturi työnnettiin tarkkaan kohtaan. Niin kuin näette, by the way. Nyt kun se tikku, näettekö katsojat? Se tikku on laukaisemassa tuosta. Niin katsokaa nyt. Sen kaivoi se tyttö. Se kaivoi. Sellainen mitä te näette, katsojat, kun mä en näe yleensä kun mä en näe mitään. Mitä te näette? Wow. Mä löysin sen, yes. Mä saan varmaan $5,000. $5,000. Yes, se on oikeasti hukkunut. Kuka tän on tehnyt? Hän nosti auton. Laittoi sen kuormalle. Laitoi tankin kiinni. No otkaa by the way, nyt jatkuu, mutta nyt me ei saatu hitsi juttua tohon. Eli sen piti laittaa se tähän päälle. Lähdetään. Matkaa oli paljon, mutta tosi paljon autokin kaatui, joka alkoi vähän rasittamaan. Mutta kun sitten päästiin perille heti, se tippui jonnekin kuoppaan. Katsokaa. Katsokaa. Tässä on minun keittoni, joka on vielä vähän pahaa, kun siinä on murkku. Niin näitte varmaan by the way. Tossa on joku iso murkku. Ja pyydän nyt pienentää. Niin by the way, tossa on joku iso murkku. En edes halua koskea siihen. Joku pikkumyrkky tönää sen. Joo, sulle ei annetaanko turpaa. Mut siis nyt se lensi kuoppaan, josta sammui heti valot. Onneksi tikku jäi vielä siihen, mutta sitä ei löydetty enää ikinä. Mutta jonain päivänä joku vauvasusi sanoi isillensä, minä menen vain ulos, en tee typeryyksiä. Niin hän pystyi nostamaan
traktorin. Hän oli 12-17-vuotias. Hän löysi traktorin. Ihmiset, miettikää. Hän sai $5,000. Siis oikeasti $5,000 on 2 miljoonaa euroa. Siis hän rikkoi tämän osan.